Haluut sä turvaas? Turvaas? Maas, maas, turvaas. No totta helvetissä mä ilmasiks saan. Enhän mä nyt tosissani. Turvaas. Yksi paska. Ja yksi. Poliisi. Tarkalleen ottaen tarkoitat sillä, kun sä sanot, että sulla ei oo varaa. Turvaas. Arvaa! No ei. Haluut sä turvaas? Turvaas. Maas, maas, turvaas. Vai menikö homonta pupupöksyyn? Turvaa. Kerro asiasta poliisille. 30 €. Haluut sä turvaas? Mikset sä voi? Mene vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. No niin mä teenkin. Haluut sä turvaas? Turvaas vaan.